Hämeenlinnassa moottoritien kupeessa sijaitseva Paroisten jäteveden puhdistamo on HS-veden 3 viemäröintialueen puhdistamoista suurin. Tulevan jäteveden virtaama on vuorokaudessa keskimäärin noin 18 000 kuutiota Hämeenlinnan ja Hattulan alueelta. Puhdistustoiminta alkoi Paroisilla vuonna 1966 ja vuosien myötä se on rakentunut nykyiseen laajuuteensa. Vuonna 2023 valmistunut monivuotinen saneeraus- ja tehostamishanke on HS-veden historian suurin. Hankkeessa on huomioitu puhdistamon arvioitu kapasiteettitarve vuoteen 2035 asti. Uuden ympäristöluvan velvoitteiden täyttämiseksi puhdistamon biologisen prosessin allastilavuutta on kasvatettu 25%, eli 4800 kuutiota, ja prosessiin on lisätty hygienisointi. Paroisten puhdistamon jätevedenpuhdistusprosessi sisältää seuraavia vaiheita. Jätevesi tulee puhdistamolle siis Hämeenlinnan ja Hattulan alueelta. Puhdistamolla on myös sakokaivolietteen vastaanottopiste. Esikäsittelyssä erotellaan kiinteä aines ja hiekka tulevasta jätevedestä. Viemäreiden kautta tulevien roskien erottamista kutsutaan välppäämiseksi. Tuleva vesi johdetaan välpän läpi ja kiinteät roskat jäävät laitteen pintaan. Hiekka erotellaan vielä muista roskista erillisissä altaissa. Erotellut kiinteät roskat, eli välpe, pestään ja toimitetaan jätteenkäsittelyyn energiaksi poltettavaksi. Vuonna 2023 Paroisten puhdistamolta sitä toimitettiin noin 85 tonnia. Välppeen seasta saattaa löytyä monenlaisia viemäriin kuulumattomia esineitä, kuten esimerkiksi tekohampaat tai lasten leluja. Esiselkeytyksessä veden virtaus hidastuu ja lietemäinen kiinteä aine laskeutuu esiselkeytysaltaan pohjalle. Esiselkeytyksessä syntyvä liete johdetaan lietteen käsittelyyn. Esiselkeytyksestä poistetun lietteen mukana saadaan poistettua osa ravinteista. Esiselkeytyksen jälkeen kiintoaineesta erotettu jätevesi siirtyy biologiseen vaiheeseen, jossa jätevesi puhdistetaan bakteerien avulla. Puhdistusta tehostetaan ferrisulfaatilla, kalkilla, polymeerillä ja metanolilla. Aktiiviliete laskeutetaan ja palautetaan ilmastusaltaaseen. Jäteveden puhdistamoiden pääasiallinen tehtävä on poistaa jätevedestä ravinteita, typpeä ja fosforia sekä orgaanisia aineita, jotta ne eivät rehevöittäisi vesistöjä. Jäteveden puhdistamon biologisessa osassa hyödynnetään bakteerien toimintaa ja tätä kautta poistetaan jätevedestä ravinteita ja orgaanista ainesta. Ilmastusallas on jaettu 7 lohkoon väliseinien avulla. Altaan eri lohkoissa voidaan luoda erilaiset olosuhteet bakteereille tarpeen mukaan. Biologiseen puhdistukseen johdetaan ilmaa kompressoreilta bakteerien käyttöön. Hapellisissa oloissa bakteerit kasvavat ja lisääntyessään kuluttavat jäteveden sisältämää orgaanista ainetta ja ravinteita. Osa lohkoista on sekoitettuja ja niihin taas ei johdeta ilmaa. Näin luodaan edellytykset kokonaistypen poistolle. Typpeä poistetaan jätevedestä monivaiheisen biologisen prosessin kautta. Lopputuotteena ilmaan vapautuu puhdasta typpikaasua, jota luontaisestikin ilmakehässä on. Fosfori saostuu kemikaalien avulla helposti jätevedestä ja päätyy lietteen mukana lietteen käsittelyyn. Fosforin saostamiseen Paroisten puhdistamolla käytetään ferrisulfaattia. Muilla puhdistamon biologiseen osaan johdetuilla kemikaaleilla parannetaan olosuhteita altaassa bakteereille sopivammaksi tai tehostetaan niiden laskeutumisominaisuuksia. Ilmastusaltaasta vesi johdetaan jälkiselkeytysaltaisiin, joissa liete laskeutuu altaan pohjalle ja se palautetaan takaisin biologiseen osaan. Jälkiselkeytyksestä kirkas vesi jatkaa eteenpäin prosessissa. Aktiivilietteen määrä kasvaa biologisessa osassa bakteerien lisääntyessä, osa kasvaneesta lietteestä poistetaan lietteen käsittelyyn, ettei lietettä kerri liikaa biologiseen osaan. Biologisen vaiheen jälkeen poistetaan loput puhdistetun jäteveden sisältämästä kiintoaineesta vesi-ilmaseoksen avulla. Tätä kutsutaan flotaatioksi. Flotaatiossa valmistetaan dispersiovettä, joka on veden ja paineilman seos. Dispersiovettä johdetaan altaan alaosasta kohti pintaa ja sen avulla viimeisetkin kiintoaineet nousevat altaan pinnalle ja ne kerätään sieltä lietteen käsittelyyn. Flotaatioon lisätään pieni määrä saostuskemikaalia, jolla saostetaan loput jäteveden sisältämästä fosforista.
Näin paroisilla päästään hyvään fosforin poistotehoon. Ennen purkuvesistöön johtamista puhdistettu jätevesi UV-desinfioidaan uimavesikaudella. Ultraviolettisäteily vähentää vesistöön johdettavien bakteerien, virusten ja alkueläinten määrää. Lopuksi puhdistettu vesi johdetaan vanajaveteen. Jätevesien puhdistus vähentää merkittävästi jätevesien rehevöittäviä vaikutuksia ja taudin aiheuttajien määrää. Puhdistamon toimintaa ohjaa ympäristölupa, joka on sellaisenaan ollut voimassa vuoden 2023 alusta. Lupaehtoja ja niiden toteutumista seurataan niin sanottujen velvoitenäytteenottojen kautta, joista tiedot siirtyvät myös viranomaisille. Puhdistamon päivittäistä toimintaa seurataan HS-veden omassa käyttölaboratoriossa. Puhdistamon prosessia seurataan myös automaatiojärjestelmään liitettyjen jatkuvatoimisten mittausten avulla. Palataanpa vielä esiselkeytykseen. Esiselkeytyksessä jäteveden sisältämä kiintoainesjäämä laskeutetaan ja pumpataan sakeuttamoon. Sakeuttamoon johdetaan myös prosessin biologisessa osassa syntyneet ylijäämälietteet sekä flotaation liete. Kiintoaines tiivistetään ja johdetaan mädätykseen. Mädätyksessä syntyvän metaanin avulla valmistetaan lämpöä, jolla lämmitetään puhdistamoalueen rakennukset. Mädätyksessä hapettomissa lämpimissä oloissa toimivat bakteerit muuttavat jätevesilietteen biokaasuksi, joka koostuu metaanista ja hiilidioksidista. Biokaasua voidaan käyttää samoin kuin maakaasua, ja paroisten puhdistamolla siitä poltetaankin kaasukattiloissa lämpöä laitoksen tarpeeseen. Liete viipyy mädätyksessä noin 3 viikkoa. Liete kuivataan lietelingolla tai ruuvilla, jonka jälkeen jatkosijoituspaikka on oma kompostointi tai ulkopuolinen toimija. Kuivauksessa erotettu vesi käsitellään omassa yksikössään. Kompostoitua lietettä voidaan käyttää maanparannusaineena. Kompostista jalostetaan myös ravinnemultaa myyntiin. On tärkeää, että voimme puhdistaa veden osaksi sen luonnollista kiertokulkua ja näin pitää huolta Hämeenlinnan ympäristön vesistöistä.